Nimeni on Toivo Tamminen. Kävin toukokuun alkupäivinä Kankaan päässä haastattelemassa varsin erikoista henkilöä. Hän on Sirkka Rikka, vuonna 1912 Yhdysvalloissa Hancockin kaupungissa Michiganissa syntynyt Amerikan suomalainen laulajatar. Sirkka vietti ensimmäiset 20 vuotta elämästään Yhdysvalloissa. Vuonna 1932 hän muutti Neuvosto-Karjalaan ja asui siellä melkein 60 vuotta. Tammikuussa 1993 hän tuli Suomeen. Sirkka aloitti taiteelliset harrastuksensa jo pikkutyttönä Amerikan suomalaisilla haaveilla. 20-luvun lopulla hän oli Detroitin työväennäyttämön kantavia voimia ja esiintyi tärkeissä rooleissa, laulunäytelmissä ja opereteissa. 30-luvulla hänen tiensä vei Neuvostoliittoon, missä hän koki vastuksia ja menestyksiä. Sirkka opiskeli lääkäriksi, mutta varsin pian laulaminen vei voiton. Sirkka Rikalla oli erittäin kaunis koloratuuri sopraano ääni, joita on harvassa. Sirkan laulajan ura lähti nousuun sotavuosina ja sen jälkeen hän oli konserttimatkoilla eri puolilla Neuvostoliittoa. Sirkka teki myös 200 levytystä eri kielillä vuosia 1938-1978 välisenä aikana. Mutta antakaamme Sirkan itse kertoa elämästään. No, olen syntynyt Ylä-Michiganissa, pienessä kaupungissa, Hancockin. Ja siellä on sitten lähellä Duluth, Minnesota, jossa on oikein paljon. Mä voin ottaa vielä uudestaan. Voiko no, vuosikin sanoa? No, jos haluatte. Nyt voidaan ottaa uudestaan. Olen syntynyt Amerikassa. Ja pienessä Hancockin kaupungissa Pohjois-Michiganin valtiossa. Isäni oli kansalainen Suomessa, lähtenyt vanhempiensa kanssa ja veljensä kanssa Yhdysvaltoihin, myöskin sinne pohjoiseen päin. Ja äiti oli siis oululaisista vanhemmista ja myöskin siellä tapasivat sitten siellä pohjoisessa, missä on hyvin paljon suomalaisia jo aikoja sitten menneet sinne, noin 1800 siinä ja 60 ja yli. No ja siellä minä sitten jo ihan vauvana vietiin Bostoniin ja massanvaltioon, Fitchburgiin. Ja siellä oli sitten isäni pääsanomalehden toimittaja, jonka lehden nimi oli Pohjoistähti, Northern Star englannin kielellä. Ja siellä hän oli sitten niin kauan, hän oli useampia vuosia kerki olla jo siellä toimittajana. Ja äitini oli vain kotiemäntä, ei hänellä mitään erikoista ammattia ollut. Ja sitten isäni sairastui, se oli toukokuun päivä, kun hän oli mennyt vappujuhlaa viemään työläisten kanssa juhlimaan sitä vappupäivää. Ja hän oli siellä, tuli sade ja oli vihustunut ja hänellä oli nähtävästi jo heikot keuhkot ja hän kuoli. Sitten meille tuli lähtö sieltä pois ja muutettiin Detroitin kaupunkiin. Ja isäni oli kuitenkin sairas, hän ei enää voinut mennä mihinkään töihin. Ja äitini meni töihin ja siellä sitten jäimme kahteen äidin kanssa. Niin äiti oli tehtaassa työssä ja minä vielä koulua kävin. Mutta täytyy sanoa, että tämä lapsuus sitten jo siellä massanvaltiossa, kun minä olin vasta 3-4 vuotta vanha ja 5 vuoden
oli täyttänyt, niin sitten jo piti lähteä siis isäni takia muille ilma-aloille, niin kuin sanotaan, terveyden puolesta. Ja siellä minä jo aloin pikkutyttönä aina laulelemaan, ja kerran oli semmoinen tapaus, että kun oli kahvitaukot siellä suomalaisessa seuratalossa, oli joku näytöskappale ja kuorokilla ollut. Ja sitten yksi setä otti minua kainaloista kiinni ja sanoi, no laulapas nyt Sirkka. Ja minä siellä lauloin, että semmoinen, se oli niin kuin työläisten laulu, että veli sisko tullos tänne, tullos alle lipun tään. Ja sitten taas lähdin sieltä lavalta pois, niin kuin lapset tavallisesti juoksevat täälläkin lavalla, ja taikka ei lavalla, mutta kuitenkin vapaana, ettei niitä niin komenneta paikoille. No ja siitä se alkoi. Sitten Detroitin kaupungissa oli taas minun onneksi, jos voisin sanoa, taas suomalainen seuratalo. Ja siellä minä aloin lastenkuorossa, ja sitten täytyy sanoa, että Amerikan kouluissa on semmoinen tapa, että siellä on kerran viikossa musiikkitunnit tai laulutunnit, ja sitten pitää antaa tervehtiä siis Yhdysvaltain lippua ja laulaa siinä sen kunniaksi kuorossa. Ja siinä nähtävästi tuli huomattua opettajat, että minä jotenkin siellä erikoisesti herkanen niissä laulajista lapsista, ja siellä alettiin näytelmäseuroja järjestämään kouluissa yleensä. Siis minä olin silloin niin kuin, no, neljännellä luokalla, ja siellä otettiin, aina valittiin minut semmoisen lasten laulunäytöksiin, jos oli eläimet lauluivat, sanotaan semmoiset karhut ja jänikset, ja minä olin sitten aina se tyttö, joka metsässä olen ja laulelen ja soittelen, ne siellä laulevat ne eläimet. Siitä alkoi se minun semmoinen lapsen lauluaika. No ja sitten tietysti jo vanhemmittain koulussa piti aina laulaa sooloja. Ja niin minä sitten suomalaisessa teatterissa tulin niin, että kun meillä oli mahdollisuus jo alkaa näyttelemään näytöskappaleissa, niin sitten siellä näytelmäseurassa minäkin olin, ja siellä annettiin minulle osia ja laulunäytelmiä. Sitten tuli meille teatterin ohjaaja Suomesta Helsingistä, eräs Alarikki Sandelini. Ja minä ensi kertaa kuulin sitä kaunista suomen kieltä vielä taiteilijalta, sillä siellä työläisseuratalossa oli kaikki työläisiä. Kello oli minkälainen, sanotaan, mikä se on nyt, kun on semmoinen, no, ei puhdas suomen kieli. Murre. Murre, niin, että kaiken näköisiä murteita oli. Ja tämä Sandelini, kun Hamletissa, kun hän puhui, ihan kuiskaamalla kuului joka paikkaan salissa, kun hän kuiskasi, näet, että onpa kaunis kieli. Ja sitten kun asetettiin Hamletin lavalle, niin minä sain Afelian roolin siinä. Oli mulla muitakin pieniä roolia sitten sitä ennen. Ja minä vain kuuntelin sitä ihanaa runollista suomen kieltä. Ja kyllähän minä lapsena jo tiesin, isäni sanoi, että kyllä se on tiedettävä äidinkielen, että sitten vähän maailma opettaa muitakin kieliä. No ja niin minä sitten sen suomen kielen kanssa kuitenkin siellä aina pysyin vähän edellä. Minun serkkuja ei kukaan enää tietänyt suomen kieltä, jotka olivat syntyneet suomalaisista vanhemmista. Ja minä kuitenkin isäni kautta sain sen kieleni oppia ja koitin sen säilyttää niin kuin se nyt kerkisi, mutta kuitenkin koulussa tietysti ei tarvinnut sitä, kun englannin kieli oli joka paikassa. Mutta kuitenkin siellä sitten alettiin minua laulun alalla, joka paikassa laulaa. No,
Sitten tuli taas aika mennä töihin, sillä äitillä oli raskasta elättää pienellä palkalla meitä molempia. Ja niin minä menin 15 vuoden vanhana töihin. Ja siellä oli ensimmäinen semmoinen mukava liukulinja, joka oli Charlie Chaplinin aikana filmissäkin näytetty. Ja se oli Henry Fordin ensimmäisiä semmoisia teollisuudessa suuria muutoksia. Ja siellä minäkin olin sitten, vaatteet otettiin vastaan siinä liukulinjalla. Ja minulla oli sitten koukku kädessä naisten vaatteita ja siinä panin hinnat ja semmoiset laput hihan suihin syyspalttoihin ja talvipalttoihin. Kun minä menin syksyllä töihin jo, täytin 15 kesäkuussa, heinäkuun 4. päivä, ja niin sehän onkin Amerikan suurin juhla, vapauspäivä. Sitten menin jo syksyllä sinne töihin. No ja siellä minä sitten olin, laulelin aina, että minusta on niin mukava, että kun tässä konekki menee niin mukavasti ja laulelin, niin muistelin aina minun, mitä on annettu kuorossa ja niin poispäin. Sitten yhtäkkiä oli jo puoli vuotta mennyt ja johtaja, joka oli ottanut minut sinne, se oli kolmas isoin tavaratalo maailmassa, missä minä olin siinä Detroitin kaupassa töissä. Ja nainen seisoo minun vierellä. Minä ajattelin, että mitä hän tuossa seisoo ja katsoo minua. Sanoi, tyttönen, nousepas ylös. Minä sanoin, konehan tässä käy. Ei se mitään, kyllä se menee seuraavalle tytölle se. Ja niin hän katsoi minua. Mulla oli ainoa, melkein voi sanoa nuorista tytöillä, että oli pitkä tukka. Silloin oli ne permanentit niin modissa. Kaikilla oli vain leikattu hiukset ja ei minulla ollutkaan. Se katsoi minua hyvin pitkään ja sanoi, että aukaskaa kätenne. Minä sitten ne aukasin näin jotenkin. Niin hän sanoi, huomenna tulkaa minun konttoriin. Se oli justiin se vuosi, kun alettiin joka paikassa huolehtimaan siitä, kun oli tullut kriisiaika Amerikassa 28 vuonna. Ja minä ajattelin, että mitähän varten sanoin, huomenna kello 9 minun konttoriin. Minä aloin itkemään, minä lopetin työni kello 6, menin kotiin, laitoin illallista. Äiti tulee vähän myöhemmin kotiin kuin minä. Ja olin jo soosia tekemässä, kun sitä piti aina peruman kanssa tehdä, sitä lihasoosia. Ja siihen tulikin klimppejä. Ja äiti sanoi, mitä se on taas tehnyt, että kun soosi on klimpissä. Multa tuli itku, no mitä sinä itket? Minä sanoin, minut vissiin pannaan työstä pois huomenna. No miksi sinä niin ajattelet? Minä sanoin, no kun tuli se päänainen siellä, joka otti minut töihinkin ja sanoi, että huomenna minun konttoriin. Ja nyt hän on pantu paljon työläisiä pois työstä, että minutkin vissiin pannaan pois. No niin, minä menin sitten 9 sinne ja hän otti minut vastaan ja sanoi, että tiedätte, että joulu ja uusi vuosi on tulossa. Minä sanoin, että joo. No haluaisit sinä olla manikennina? Minä sanoin, että en minä, anteeksi, ole koskaan ollut manikennina, että en minä sitä osaa asiaa tehdä. No me neuvotaan, opetetaan. No niin, minä sitten joudun, oli enää siis vuosi, tämä yksi kuukausi jouluun ja vähän enempi uuteen vuoteen. Ja niin minä sitten menin ranskalaiselle osastolle neljännessä lattiassa manikenshit. Ja se oli minusta niin outoa, kun minulle annettiin kaikki semmoiset hienot vaatteet, mitä käytetään siis mallihuoneissa. Ja minun piti sitten niitä näyttää ja kävellä niiden siis yövaatteissa ja komeissa semmoisissa yöpaidoissa ja aamutakeissa ja niin poispäin. No ja sitten sekin työ, ja miksi en minut,
valitsivat sinne, että kun minulla oli ainoastaan pitkä tukka ja se pitkä tukka sitten piti antaa olla harteillaan. Niin kuin nytkin tytöt käyvät, mutta silloin se ei ollut muotia, mutta se kävi heille oikein mukavasti, että kun pitkähiuksinen nainen olisi. Ja sitten sekin työ loppui. Sitten hän taas kutsui minua luokseen, että miksi sinä haluaisit nyt miksikään haluaisit tulla ja tehdä. Mä sanoin, että ei minulla ole mitään ammattia täällä. Hän sanoi, no, jos neiti tietää, että ensimmäinen lattia meidän kaupassa on kaikista tärkein, siis olla bisnesmaailmassa. Että siellä se on peili, meidän kaupan peili, että sinne voitte tulla, hän järjestää teidät sinne työ. No niin, minä sitten olin siellä töissä näissä grimeerausia, siis kasvovoiteita ja hajuvesiä osastolla töissä. Ja sitten yhtäkkiä pantiin pois työstä 2000 ilman mitään syytä. Ei mitään ollut vikaa minussa eikä vaivoja. Niin minä sitten sain sen tietää, mikä on työttömyys siellä. Ja, mutta ajattelin kuitenkin menen katsomaan työpaikalle. Koko tämän ajan niin minä olen aina vain seuratalolla, suomalaisessa seuratalossa. Ja se näytelmäseura aina valitsi jonkunlaisiin näytöskappaleihin. Minulla oli yksi kaveri myöskin, Kuosmasen Eila. Ja meillä oli aina sitten kilpailut, kuka sinne pääsee. Ja kuorossa oltiin ahkerasti, äiti oli kuorossa. Ja niin minä laulelin siellä ja koulussa tietysti. Ja sitten yhtäkkiä, kun työstä joudun pois, niin oli kova hätä ihmisille, varsinkin suomalaisille työläisille, että nyt kun tämä lama on, tai kriisiaika ja työttömiä on paljon, että pitää siis lähteä jonnekin esimerkiksi Neuvostoliittoon rakentamaan sitä sosialismia. Ja sitten minä ajattelin, että minä menen kuitenkin työtä hakemaan. Ja niin minä menin, ja siellä oli ilmoitus siinä kaupan seinässä, että on alennusmyyntiä. Ja minä sitten menin sinne työlaitokseen, mihinkä ne oli maksanut $10, että ne etsivät työtä. Ja minä sanoin, että siellä on, ne on ollut työssä, että siellä on tarvis varmasti nyt, kun on siellä iso alemyynti tai miksikä sitä kutsutaan. Ja niin minä menin ja se sama nainen otti minut taas töihin siis sinne. No sitten se tuli se päätös, minä menin naimisiin Arne Rikan kanssa, joka oli kotoisin Kotkasta. Ja hän oli myöskin siinä näytelmäseurassa semmoisena lisäjoukkueen, eihän mikään näyttelijä ollut erikoisesti, mutta kuitenkin oli seurassa. Se oli vissiin nähtävästi mieltynyt minun kovin rakkaussykliin. Ja niin me mentiin naimisiin ja hän oli ammatiltaan agronomi. Pikkupoikaseni ja nuorena miehenä oli käynyt agronomikoulua Suomessa ja hän ei voinut Yhdysvalloissa, ei tietänyt englannin kieltä erikoisesti, niin hän meni maalariksi. Ja oli oikein niitä suuria kunnioitettu maalareita, jotka osasivat hyvän työn tehdä siellä. No ja niin me sitten annettiin se anomus, että mekin mennään sitten, missä ei ole kriisiä. Enkä minä ajatellut sen enempää siitä, enkä ole koskaan tietänyt, mikä on Venäjä ja Suomessakaan en ole käynyt. No niin, meidän joukossa oli 900 Yhdysvalloista ja Kanadasta. 32 vuonna, niin minä sitten tulin sinne. No siellä sitten oli kyse, että mitä pitää tehdä, asunto ei ollut. Ja tuli sillä lailla, että minä menin välskärikouluun. Kun jossakin piti olla töissä, mieheni meni agronomiksi yliopistoon, ei yliopistoon, kun opettajien siis semmoinen keskikoulu, mitä se on suomen kielellä. Niin.
Ja tota, siellä hän oli agronomin opettaja ja samalla hän piti siellä tarhaa oikein opiskelua varten maatuotteita. Ja minä olin sitten koulussa, opiskelin Välskärin koulussa 4 vuotta. Ja sieltä minut pantiin jo 32 vuonna, heti minä syksyllä tulin ja sinne Välskärin kouluun. Ja sieltä minut otettiin laulamaan. Radioon pantiin laulamaan. Me sanoin, että en ole koskaan radiossa laulunut. No kyllä te laulutte. Ja sitten se lauluhomma alkoi siellä. Vaikka olin Välskäriksi tulossa. Ja sitten kun lopetin Viitosilla kaikki, noin 34 ainetta oli meillä, niin sitten pantiin Metsäpunkille matroosan Välskäriksi. Siellä oli vain kanadalaisia, amerikkalaisia, suomalaisia, venäläisiä metsätyöläisiä. Siellä minä aloitin sitten Välskärin homma. Ja sitten kutsuttiin takaisin Petoskoihin Välskäriksi sinne opettajaopistoon, missä miehenikin oli töissä. Siellä olin niin kauan, kun meidät pantiin pois työstä. Niin kuin tuhansia muita. Ja asunto piti antaa pois ja kaikki. No, sitten tuli se raskas aika, että minä menin sitten kuitenkin sain sairaalassa. Sähkösairaala oli se, missä sähköhoito annettiin paljon. Ja siellä oli erinomainen minun opettaja entinen. Hän otti minun töihin sinne. Ja sitten olin jo laulukuorossa. Karjalassa oli, Petroskassa oli iso laulukuoro. Siellä minä lauloin ja solistina olin ja niin poispäin. Ja sitten alkoi se, että piti laulaa karjalaisia kansanlauluja ja vepsäläisiä. Ja ei ollut kukaan, joka olisi esittänyt. Ja siinä alkoi minun sitten semmoinen oikein aktiivinen laulun taidon tarvis. Ja siinä olin sitten jo lähetettiin. Syksyllä, kun minä menin syyskuussa töihin sinne sairaalaan ja olin siellä niiden koneiden kanssa, sähkökoneiden kanssa työssä, niin kutsuttiin, että pitää mennä Leningradiin, siinä Pietari nyt, niin esittämään karjalaisia lauluja kanteleyhtyeen kanssa. Ja niin minä sitten tulin niin kuin solistiksi kanteleyhtiössä, siinä olin. Ja tuli minua kuuntelemaan Leningradista professoria, että teidän pitää tulla Pietariin, siis Leningradiin, opiskelemaan tai laulamaan. En minä sitten mennyt, kun aika oli semmoista outoa ja me oltiin vain kahden miehen kanssa, ei meillä lapsia vielä ollut. Ja sitten sota alkoi, niin se jäi kesken. Mutta laulamaan minä jouduin mieheni, ei saanut mennä minun kanssa, vain kantelee yhteen. Ja niin meidät pantiin proomuun ja vietiin pitkin Venäjää, niin kauan kuin Keski-Aasiaan loppui meidän matka. Ja siellä oltiin melkein vuoden, joka paikassa laulimme, missä oli mahdollista. Ja sitten saimme tietää, että niin karjalainen siis valtio tai hallitus oli pohjoisessa siellä Belomorskissa, niin lähetimme kirjeen, niin me pääsimme sinne takaisin. Odotimme ja saimme siellä ja siellä minä tulin sitten ihan ammattilaulajaksi, niin kuin sanotaan, palkalle ja piti laulaa englannin kielellä. Siellä oli niitä sotalaivoja, missä oli, odotettiin sitä, niin kuin sanotaan, rintaman muuttamista, mikä se oli. Amerikkalaiset laivat oli Murmanissa, siellä minun piti laulaa englannin kielellä ja suomen kielellä ja kaikki. Siitä alkoi sitten, että ja sitten Belomorskissa oli kuitenkin taas teatteri, venäläinen teatteri. Ja siellä mulle tuli laulettua konserttia ja kanteleyhtiö oli oikein aktiivinen silloin.
mieheni tuleva mies, siis Rikka vietiin, niin kuin monet muutkin vietiin, hän, minun mieheni, enkä tietänyt missä hän on elossa tai kuollut. Ja sitten minä menin naimisiin tämän Toivo Vainosen kanssa ja hän oli kanteleen soittaja paras ja opetti kanteletta siellä, ainoa opettaja, joka oli konservatoriossa siellä. No ja niin se sitten rauha tuli ja 1946 vuonna otettiin minut vakituiseen siis filharmonia laulajaksi ja niin minä jouduin sitten matkustelemaan hyvin paljon solistilaulajana klassikkaa ja kaikkien maiden kanssa lauluja, sanotaan eurooppalaisia ja amerikkalaisia vähemmän, mutta kuitenkin oli, ja venäläisiä kansanlauluja. Ja oli siellä klassikkaa hyvin paljon. Ja sitten 1946 vuonna minä päätin, että jos en minä saa oppia tai konservatorian opiskelua, niin minä voin mennä lääkäriksi. Minä aina haaveilin pikkutyttönä, että minusta tulee lääkäriä. Hoitelin aina nukkeja silloin toisille tytöille. No ja sitten minä sanoin, että minä haluaisin mennä. No niin ne lähettivät minut sitten Lenin Pietarin konservatorion. Ja sanoivat, että kyllä sinä et oikein sopisi mennä sinne, että siellä ei ole vielä kaikki asiat kunnossa sodan jälkeen. Konservatoriossa pilaavat sinun äänesi vielä, että miksi sulla on niin kova hätä. No niin minä kuitenkin menin ja niin minä sitten olin konservatorissa 2 vuotta. Mainiot opettajat olivat ja kammarimusiikin opettajat ja he saivat heti päästä selville, että minä kuitenkin olen ollut hyvin paljon kansanlaulujen tekemisessä ja vaikka ääni mulla oli oikein korkea, se oli koloratuuri ääni, jota Karjalassa siihen aikaan ei ollut erikoista löydetty. Ja niin minä sitten tulin niin klassillisesti opiskeltua aarioita ja operoita ja olin operassakin siellä konservatoriossa. Ja niin sitten lopetin sen ja eteenpäin menin sitten solistina. Kulin, niin kuin sanotaan, ristirasti. Mulla oli suuret matkat Siperiaan ja Kaukaseen itään. Ja Sahalinin pohjoissaarilla olin siellä eri kansallisuuksia, missä oli kiinalaisia ja kaikkia. Ja niin minä sitä harjoittelin, että venäjän kielellä tietysti minä laulan ja tämän valkovenäläisiä lauluja. Ja ne oli oikein mukavia, varsinkin kansanlaulut ja venäjän kielellä olin. Ja oli mulla sitten vähän kiinalainenkin laulu. Tulin tutustin kiinalaiseen laulajaan, mieshenkilö Moskovasta tuli konsertoimaan Karjalaan. Ja hän antoi minulle kiinalaisen laulun ja opetti minua vähän lausumaan niitä sanoja. Ja minä annoin hänelle sitten neekerin laulun, kehtolaulun, joka minun äiti oli minulle opettanut englannin kielellä. Ja niin minä sitten sain senkin. Ja oli minulla juutalaisiakin laulu, yksi juutalainen laulu. Ja joka otettiin monissa kaupungissa, missä oli juutalaisia paljon hyvin vastaan. Ja siinä oli oikein monta kuplettia, se olisi mennä hauska lauluja. Ja niin minä sitten menin siinä kansan musiikin alalle, taikka kansan laulujen esittäjä, joka toi mulle hyvin paljon tyydytystä, sillä siinä piti hyvin paljon ottaa ajatella kansallisuuksista siksi, että ei voi laulaa, jos ei sitä sisimmäisissään ihminen tunne. Ja mulla oli semmoinen, että minä sen näen. Minä muistan yhdenkin esityksen, olin jo matkoilla aina, kävin kaikki siis tämän Latvian, Liettuan ja Estonian. Ja mulla oli semmoinen balladin laulu, Lorelei Listin laulu. Se oli ihan semmoinen koko
koko sielu, koko olemus piti olla siinä legendassa. Ja sitten kun Riikassa lauloin sen sanomalehtimiehille, oli iso kokous kirjailijoille, ja minä sen Lorelein legendan lauloin. Ja yksi mies etupenkissä nousi ylös, kun minulle tuli semmoinen kohtaus siinä legendassa on, että kaikki menee sitä katsomaan, sitä Loreleita järven, tämän, no järvissä oli yli, ja ne hukkuvat keskelle sitä, tai jokea, mutta se oli leveä, Rainin joki Saksassa. Ja minä kun kerroin siitä, että ne katsovat sitä Loreleita, että se on nainen, joka on niin kuin kala siellä vuorien päällä. Legenda kertoi, ja pitkät hiukset hänellä. Ja ne veneilijät ja kalastajat, jotka menivät, niin ne aina hurmaantui siihen Loreleihin. Ja tavallisesti hukkuivat siinä. Ja kun minä olin siinä osassa, että nyt se hukkuu, niin yksi mies yleisössä nousi ylös. Se oli oikein hienon näköinen harmaa parta tässä leuassa. Hän nousi ylös, että se tunne, mikä minulla oli sisällä, että se veti hänet ylös siihen kamalan tapaukseen. No tämä on sivuasia, mutta minusta tuntui mukavalle, että se kuitenkin se, mitä minä sisällä tunsin siinä legendassa, kauhussa, niin se meni yleisölle. Se on hyvin tärkeää, eikö se olekin? Ja se antoi mulle monta kertaa semmoista vahvuutta, että jos otat tehtäväksi siis satuja, jotka ovat musikaalisia, taikka että se pitää olla ihan täydellisesti ymmärretty sisään. Tyhjiä sanoja ei voi laulaa. Ja on tullut itkukin monta kertaa. Loppujen lopuksi on tullut itku suomalaisissakin lauluissa. Ja unkarilainen laulu kurista. Kurjat ovat lintuja. Niin? Ja minä kun lauloin sen, niin itku tuli ihan lopussa, kun yksin jäin katsomaan niitä. Rakkaus oli pettynyt. Niin ja sitten alkoi se opiskeluaika. Vaikka ei olisi oikein mielellään minua lähettänyt sinne, että en tarvitse sitä. Ja sitten kun tulin, minulle alkoi oikein konserttityö. Siis olin filharmonian solistina. Ja siinä minulla alkoi aika ahkera työ, siis repertuaaria etsimään. Ja sitä piti etsiä, ei ollut vapaana kaiken näköistä, mitä minulla olisi. Niin minä sitten kirjastoista etsin sen, niitä lauluja, mitä halusin, ja sitten käännettiin paljon lauluja minulle venäläisistä lauluista. Ja sitten yhtäkkiä kutsuttiin minut Moskovaan, että pitäisi tehdä levyjä. No, minä sitten olin kuullut sitten aikaisemmin, että pitää mennä, no minä ajattelin sitten mitäs lauluja, minä siellä voin laulaa, tietysti on jo kansallisia karjalaisia on ja enempi oli kyllä venäläisiä. Ja sitten ne levyt oli vartava sitten ulkomaan lähetystä varten. Niitä ei tullut myötäväksi siis musiikkikaupoissa, Petroskoissa eikä missään, ei nähty ainakaan. Niin minä sitten lauloin siellä niitä kansanlauluja. Sitten tuli tämä ensimmäisiä koomillisia kansanlauluja oli se Lypsäjän laulu, se Pryikata Pryikata. No, ja minä sitten laulin sitä aina tavallisissa konserteissa, kun olin, niin, ja sitten meillä piti aina olla se esittäjän mukana kääntäjä, joka siis kuulutti konsertin. Ja silloin ne sai aina joka kansanlaulusta tavallisesti käännöksen yleisölle. Ja minä kun sitten lauloin, ja sitten Moskovaan, kun minä olin sen äänettänyt levylle,
Niin sitä annettiin. Aamulla annettiin ja päivällä annettiin sieltä. Ja vielä kello 12 aikaa, niin kuin ne kuuntelijat sanoivat, että yöuneen annettiin sitä. No eihän Sortavalassa on niitä suomalaisia asumassa ja karjalaisia, niin ne oli sitten lähettänyt minulle semmoiset toivomukset, että pitääkö sinä nyt joka kerta, kun sinä menet Moskovaan, niin laula vähän sitä pruikita sieltä. Minä sanoin, no enhän minä, kun ne levyillä antavat sen. No, olihan se vähän noloa kuulla semmoista, mutta sitten kun minä menin taas kutsulla sinne kirjoittamaan levyjä, niin minä sitten sanoin, että kuulkaa, minä toin teille nyt toisen, siis miten sanoisin, kansanlaulun ja vielä sitten maata varten, niin kuin maatyöläisiä varten semmoinen, tai karjalaisia, jotka hoitavat karjaa, tai toisenkin laulun. Ja se oli sitten se paimenpoika. Ja sitä aina sitä soitettiin hyvin paljon myöskin. Ja niitä kansanlauluja, niin kuin paitsi Venäjän ja niitä muita kansanlauluja, mitä siellä oli, niin tietysti suomen kielellä oli, ei ollut. Ja sitä paitsi vielä karjalan kielelläkään ei ollut. Ja niin minä sitten lauloin ja kun minä sen uudestaan kirjoitin sen laulun, sitten minä sanoin siellä radiossa, että älkää nyt antakaa sitä pruikita niin usein, että antakaa nyt tämä paimenpaina laulu ennen useammin. No se on semmoista vain tietysti mukavaa elämässäkin, mitä voi olla. Mutta niitä levyjä ei ollut kyllä markkinoille hyvinkään paljon, niitä ollut paljon missään. Ja no Amerikassa niitä on ollut nähtävästi, koska on monet saanut ostaa niitä siellä, mitenkään on sinne täältä tätöskoista viety. No ja niin se on sitten se minun laulaminen eteenpäin mennyt ja tein työtä ahkerasti, innolla tein työtä ja ääni mulle säilyi, ei koloratuurana, se tuli jo niin kuin hyvin semmoinen sopraano, korkea sopraano ja sillä minä sitten yleisön otin niillä kansanlauloilla, paitsi sitten klassikkaa, symfoniorkesterin kanssa olen laulannut ainonna, siis legendalaulun symfoniorkesterin säistämänä Kalevalasta. Ja symfoniorkesteri useasti soittaa niitä minun äänettyjä Petroskoissa symfoniorkesterin kanssa. Ja täytyy sanoa, että se oli semmoista aikaa, että kun etsin lauluja, ja onneksi, että olin kuitenkin Amerikassa jo nähnyt niin paljon eri kansallisuuksia. Minä olin sentään siellä 20 vuotta ennen kuin menin Karjalaan. Ja siellä minä jouduin varsinkin neekerien tai mustien ihmisiin, niin kuin niitä pitää sanoa, laulujen. Ne oli ihan ihmeellisiä sielulta. Ja nehän oli kansa, joka oli kärsinyt kurjuutta ja halveksivaa elämää monessa paikassa ja heillä oli oikein herkät ne laulut. Ja minä sitten uskon, että se oli antanut minulle hyvin paljon se monikansallisuuden oleminen lapsuudessa niiden mukaan, että se antoi minulle sisäisesti sen joka kansan ominaisuudet esityksessä, jos näin voi sanoa. No ja on mulla paljon Suomessa, kun minä olen kulkemaan myöskin matkoilla jo siis siinä 60 vuoden aikana, niin minä olin jo matkustanut hyvin paljon Suomen kaupunkeja, Helsingit ja nämä olin Lapissakin siellä, niin Rovaniemellä
Turussa ja Laudan. Ainoastaan missä en ole ollut Kotkassa. Siellä mieheni oli Rikka oli Kotkasta kotoisin. Ja isäni oli Vaasasta, siellä en ole ollut Vaasan kaupungissa. Mutta Oulussa olin laulanut. Mukava oli tapaus Oulussa, kun tulin konsertoimaan. Niin tuli kaksi nuorta neitiä ja sanoi kiitoksia hyvin paljon konsertista. Me olemme sukulaisia. No eihän minä heitä tuntenut, kun ne olen nähnyt koskaan. Ah, nyt ne ovat. Olin siellä Oulussa häissä. Serkun nuorempi tyttö oli häät. Ja siellä olin siis sukulaisia. On hyvin paljon, joita minä en ole ennen nähnyt. Ja pitäisi vieläkin matkustella paljon. Ja laulaa vielä. Laulaa vielä vain. Ääni on, mutta ei enää ole, kun soprano ihan vain puhdas soprano, että ei ole niin paljon lirityksiä siellä. Joo, no mitäs vielä pitäisi antaa? Siis syy ja sen semmoista, niin. No, sitten täytyy sanoa, että matkustanut minä olen, voisi sanoa, Venäjän maan ristinrastin. Ja sitten olen saanut kunnian Suomessa matkustaa ja nyt kun on jo 80 vuoden vanha ja että olen jo vuosi ollut pian puolitoista vuotta Suomessa, että olen niin kuin tullut jo sen oman synnymaan, niin kuitenkin äitini ja isäni ja kaikki sukulaisten syntymämaa on Suomi. Ja tuntuu kodikkaalle, että kuitenkin kielen puolesta ja myöskin luonteeni puolesta minä olen siksi paljon jo nähnyt Suomen kansan ominaisuuksia luonteessa, joka minua on auttanut taas eri kielien ja eri kansallisuuksien tunteminen. Ja nyt olen täällä siksi, että poikani on tullut, hän on musikantti ollut siellä Karjalassa, Aitarin soittaja. Hän tuli perheineen tänne, tytär ja vaimo. Vaimo on viulun soittaja täällä Kankaanpään opettajana, siis Kankaanpään musiikkikoulussa viulun alalla. Ja poikani on sitten näitä nuoria bisnesmiehiä tai alkanut, mutta ei hän ole musikoinut täällä ensinkään. Ja nyt sanon, että olen jo pari kertaa esiintynyt täällä lähellä Tamperetta, mutta niin toistaiseksi vielä en ole. Vaikka tässä iässä vielä voisin laulaa, kyllä. Ja mielelläni käyn konserteissa, missä on esittäjiä ja pidän oikein suomalaisista kansanlauluista. Se on minulle oikein sydämellistä, vaikka vähemmän nyt kuulee niitä. Enempi kuulee siis nykyajan ja tangoja hyvin paljon, vaikka esittäjä on oikein paljon miesääniä, en muista nyt nimiä kaikkia, mutta mainita tangon laulajia. Ja nyt ollaan sitten täällä ja nautitaan vanhuudesta, jos näin sanoo. Siihen minun pitää, kun minä olen oikein muuten ollut nähtävästi luonteni puolesta tottunut olemaan erilaisten kansallisuuksien kanssa. Minä olen hyvin sellainen elävä ihminen näin, että en ole mikään semmoinen jörö tai mitenkä sitä sanottaisiin. Ja nautin elämästä. Ja yksi minun suuri semmoinen ajatus on ollut koko elämäni nähdessään vaikeuksia, että ihminen täytyy olla optimistinen. Se auttaa siksi, että pitää silloinkin, kun on oikein tiukka paikka, nähdä hyvää ja ihmisissä nähdä
ei vain pahoja puolia, vaan hyviä puolia. Ja sitten vielä mikä minulla on tapa. Aamulla kun minä nousin ylös, minusta tuntuu, että täällä on hyvin paljon aina näkyviä minun ikkunoista taivasta. Ja kun siellä on nämä pilvetkin, niin minulla aina, ei minulla ole kenenkään kanssa, minä lausuisin minun näkemykseni niin luonnossa, mitä on. Mitenkä ihan on talvia ja mänti ja kuusi puut, kun ne on kaikki lumen peitossa. Niin se antaa, vaikka olisi kuinka ehkä joku, ettei ole niin terve olo tai jotakin, niin aina tämä luonnon ihaileminen, niin aurinko ja kaikki se antaa, niin mutta monta kertaa, kun minä ajan autossakin omien pojan kanssa, joka täällä on, ja vaimon, niin minä sanon, että ai, kun taas katsotaan noita, juu, ei, minulla on se, no nytkin minä katson noita, ne on niin kuin pumpulia siellä vain näin. Ja tämä kaikki antaa semmoisen hyvän olon, vaikka olet vähän huonommassa kunnossakin, niin kaikki tämä sinua kannattaa, tämä optimisuus. Ja jos ei sitä riitä, niin se on oikein raskasta olla. Mutta yksinäisyys mulla on ollut täällä, minä koitan etsiä, mutta seurataloja täällä on. On tullut siis kirkostakin minulle haastattelemaan, mutta niin pitäisi löytää oikein semmoinen kuoro täällä, missä voisi kuoroja olla vaikka solistina sitten kuorossa. Mutta oikein on hiljasta. Ai Helsingissä mulla on sukulaisia ja on Oulu täynnä sukulaisia ja Salossakin on ja